makkararilla. Miehinen mies eikä naarata pelkää. Halukka levittää rasva mun selkää. Ruoassa tärkeintä lihaa ja rasva. Salatella ei riitä karvat kasvata viiksiä hurmaan naisen kun naisen. Mun ominaisuus on että hieltä Haastel hop, kädeltä aina makkara ja kop. Anto vahti on mieluisa työ, ei vatsia katsoessa niin koko yö. Jorma on oikea ranto ja Jertonen. Jorma on kaikki neitoset, hullunen se on J-O-R-N-A. Kaikkien naisten unelmaa. Jorma Reino ja Paavio tulevalla taanuja rantoja. Ei mies ole mies, sillä viiksiä tai rintakarvoja. Et oo koskaan nähnyt mun kaltaista rantaleijonaa. Toivot tulisuuden määrällä saa paljon naisia. Kävelet käskeräiska, uhkia urut ja kuta kaksvalle karvannemessä vedä saunasta ja mitä vaalota mun laukusta. Karvani on hoidettu hyvin ja viiksiin on intohimoni syvin. Sanavarastoni kulut työtä kellova elämäntapani on letkeä ja rento. Voin antaa pari hyvä neuvoa, kuinka viiksiä kannattaa kammata. Minä lisäksi on enää vaan harvoja, jotka kasvata kun on niitä karvoja löytyy karismaa. Sarkasmi ja itse ironia, mutta eniten Reinon sisältä kestosta ironia. Reino ja Paavio tulevalla taanuja rantoja. Ei mies ole mies, sillä viiksiä tai niitä karvoja. Et oo koskaan nähnyt mun kaltaista rantaleijonaa. Kolmat tulisuuden määrällä saa paljon naisia. Solimainen etsikon Fabio tässä säässä hikoo viiksen päästä. Syntynyt tänne, pessillä chillaa, kokeilles pongaa, pari uutta kimmaa. Kyllä näillä viiksillä naisia riittää, ysärit yli saa tyttöjä siltää. Tärkeintä mulle on karvat rinnasta, niitä en leikkais mistään hinnasta. Rintakarvani on seksikäät aina, jos ne on naisellani varmasti painan. Naiset haluaa tulla huuliani nuoleen, kokeiliseksi ei vedä ketään puoleen. Unohtuni suhtauttaa mullakin olla, on vaan epämutika täysin olla. Kun katso peiliin, niin nousee asia, voisin luovuttaa ja kotiin lähteä. No niin, Haapavesää! Kiitos! Tää on ihan mieletön meininki. Juha ja Joosila sitä aksinta rupesi jännittää. Muakin jännittää niin paljon, että mä jopa unohdin vähän sanoja alusta, mutta ei se mitään meinaa. Tää on ihan täydellinen meininki. Mahtava! Mä voisin kysyä ihan aluksi vähän näitä eturivityypeiltä. Mistä sä oot tullut? Haapavedeltä. Joo, niin mäkin. Mistä sä oot tullut? Keravalta. Keravalta? Mä voin sanoa, että mä oon niin paska maantiedossa. Mä en tiedä missä on Kerava. Ihan oikeesti. Okei. Sä oot tullut Haapavedeltä. Sano se vielä kerran. Haapavedeltä. Haapavedeltä. Hyvä. No niin. Sä oot ihan selvästi Haapavedeltä. Okei. Onko täällä ihmisiä Oulusta? Mahtavaa. Onko jotkut tullut Helsingistä asti? Nää tyypit täällä.
Helsingistä asti junalla, ties kuinka monta 100 kilometriä. Annetaan kaikille helsinkiläisille aplodit! Mun täytyy kysyä vielä, että onko joku tullut kenties vielä kauempaa? Tää tyyppi on ihan selvästi tullut kauempaa. Okei. No nyt mua rupes jännittää. Onko tätä Lieksan metiltä kukko? Onko? Kuka on Lieksan metiltä? Siellä löytyy 1 ja 2 ja 3 ja 4. Oltiin tuossa poikkaan kloppien kanssa Oulussa pyörättämässä se oli niin sotkunen kaupunki, ettei mä osattu sillä mitään. Me mentiin oikealle ja vasemmalle ja vaikka minne, mutta ei löydetty. Se on turhaa hommaa, me tässä se vie. Se on se paikkakunta, mistä me on tultu, niin se on sen niminen paikka kuin Lieksan metiltä. Onko kukaan kuullut Lieksan metiltä? Sitähän minäkin. Kuulostako tutulta? Sitähän minäkin. No niin, nyt lähdetään, okei? Minä oon Mauri ja minä oon mies. Sen kaikki varmaan jo ennestään ties. Torsti ja Kalevi on mun kaverina täällä. Ankia onnossa jo timeksiä päällä. Minä se metillä käydään ruuhkaan. Ei mua viihytä mikään muukkaan. Minulla on päässä kusinoita täitä. Soilima aikosta pestä päitä. Kalevisia on, joka iskee riimejä, kova on ja kokuan diile ja jokku. Sano, että minä oon Juntti, meikä pojalla nousepi putti. Työpäivän jälkeen maistumi sumppi, pitäisikö ostaa upositukki? Minä tykkään eniten lajasta, popin 1 on vaavarasta. Mauri ja kaverit, Torsti ja Kalevi. Nämä pojan koppelon kapukia pakeni. Ei siellä kaupungissa tuntenut ketään, mieluummin lähdettiin retkelle mehtään. Lieksan mettä on paras koti meille. Kaupungissa eksitva suurille teille. Kuuntelet riimejä näitä sen iltä. Kommeta kolla ja Lieksan metiltä. Kun kukko laulaa on aika työhön. Torti tekee töitä aamusta yöhön. Lumityöt ideat, ne on minun hommia. Illalla vielä päätään te rommia. Avis poppi, se on minun makakarvan oppien kanssa. Lähin tyttöjen hakkuun. Tärkeyksiä ohi kun vielä huua. Emme näin käsken laittaa ruuan. Älä sinä siellä ala meille uhua. Jos niin teet, niin sut maa tuhua. Älä kala meille, riitaa haastaa, jos niin teet, ota perunat sun maasta. Perunuta on kyllä omassakin takkaa. Niitä riittää vaikka muille jakkaa. Jos sinä meitä suutaksi houkutilla, häipä menemään ja pakka palautu. Mauri ja kaverit, Torsti ja Kalevi. Nämä pojan koppelot kapukia pakeni. Eihän sillä kamuita tuntanut ketään, mieluummin lähdettiin retkelle mehtään. Lieksan mettä on paras koti meille. Kaupungissa eksitva suurille teille. Kuuntelet riimejä näitä seriltä, kommeta kolle ja Lieksan metiltä. Ääntä! Hei! Näytänkö mä komealta tässä pipossa? Näytänkö mä komealta tässä pipossa? Sä näytät ihan helvetin hyvältä. Hei! Pakko sanoa tähän vielä toisen kerran. Mä en ois ikinä uskonut, että tänne tulee näin paljon porukkaa. Ihan mahtava meininki. Mahtavaa, että kaikki on päässyt paikalle. Huutaan vielä kerran! Mulla on nyt kunnia sanoa, että tänä päivänä Sami Harmaala täyttää 18 vuotta. Kiitos. Kiitos. En oo ennen saanut... Kiitos. Onnea ja menestystä. En oo ennen saanut tällaisia raikuvia suosion soituksia mun synttäripäivänä niinku 6-7 ihmiseltä. Ainakin te näytätte siltä.
Minkälaista? Joo. Okei, mulla on tässä yksi spesiaalihomma. Tää on aika easy. Mä tiedän, että kaikki osaatte tätä, joten mä oon toivonut Sami kunniaksi, että te lähdette kaikki tähän mukaan. Tää on tosi easy. Eli homman nimi olisi se, että lauletaan Samille syntymäpäivälaulu. Okei, kaikki osaa se. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Sami, paljon onnea vaan. Otetaan iso käsi Samille! Yeah! Mitä? Onko kukaan kuullut tänne mistä biisiä? Kyllä tässä aivan herkistyy, kun... Voi kiitos. Mitä päälle ja Sirry Oplinen, onnellinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo itse, killermassa tuli käymään. Meillä on tänään lani. Katsotaan kun monesti saadaan tänään panit. Haen virettä, mut kohta on jo hermot kireellä. Kun helarit alkaa kesken pelin chatissa riidellä, otan rauhassa. Mut tuntuu kyllä jolle pota, jos vielä kerran ammut. Kaikilla viskolla avarointa. Me juodaan ES, lähitetään koko yön. Mikrolle pizza ja hosari, ei mitään. Ota sinne pelin taitoja, me ihailee miljoonat parin. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty meillä lani, me juodaan ES, lähitetään koko yön. Mikrolle pizza ja hosari, ei mitään. Ota sinne pelin taitoja, me ihailee miljoonat parin. Lähdetäänkö uimaan? Ei pysty meillä lani. Mua ei kiinnosta tytöt. Tai sosiaalisuus. Tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt. Mut rulenskapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Ne huijaa, Mutta trollaaja kanssa tänään me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, salitetaan mikropizza ja hosari, ei mitään muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Laita syömään. Ei pysty meillä lani, me juodaan ES, lämmitetään koko yön. Mikropizza ja hosari, ei mitään muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Tehdään nyt jotain. Ei pysty meillä lani, jos haluat meidät haastaa, tervetuloa koittamaan. Et sä Noppo pysty meitä millä tavalla voittamaan. Tänään me pelataan CS sekä Bobi. jos oot ruoanjökeli, liity meidän laniin. Niin mulla on se leika ihan sauna. Oot sä niinku idealla? Mä en halua... We want more! We want more! Joo! Tätä löytärimin parempi ottaa kiinni on gangsta. Ja mulla on massiivinen silti. Olen gangsta ja korujen kuningas. Isojen vaateiden kuulussa rutiinas. Mulla on täpi päästä, ei oo välisäästä. Eikä myönnät mummoiskin mua paremmin räppää ja käyttää. Ei mun mikkiä tarvis kun räppäri luo sitä kuurotkin nauttii. Tutu kotihousut kittuissa koululta. Niin äiti valita, et mulla on joku ongelma. Se ei taju, etten oo mikään poika tavallinen. Vaan oon rikollinen, eli gangsta todellinen. Ja kirkkoveneitä kirjataksi taiteille. Ja päivät kuulla pyssyllä ilman vammautelle. Kotitehtävän teen vasta kunnon sunnuntai. Ja härkiä syön, vaikka ei olis perjantai. Gangstoja maailman pahimmasta päästä. Ei meikku kotiin, vaikka äitini määrä. Mulle tuli haava, nyt sun savaituu vedetä. Haluat ruen gangstoja, haapaa vedetä. Mä oon ruen gangsta ja kaikki mua pelkää. Jos lyöt mua, ammun pyssyllä selkään. Älä avo mulle on original gangsteri. Tiesitkö et on myös graffitimestari? Oon takka ja uskallaan valvoa. Myöhätellä väkivaltapelejä, mä käsin kesken syömään. Äiti sanoo älä kiusaa kavereita. Mut kun kaikki vaan on täysin luusereita. Ei mene viittinä kikis tai muuhunkaan shitiin. Vois tulla sekin kuuntele mun gangstasetti. Sitä tulee kunnon show, kun mulla irton flow. Sulle mä heitänkin 100 kertaa päivästä. Että setti tähän paikkaan taitava mä tulis käyttää raippaa. Etu kaskaa vaippaa. Ja missä on se kello, joka kerran paransi? Tän on Saa sen synttärin lahjaksi gangsta. Gangsta on gangsta. Gangsta on gangsteri. Kerran muumin tikkari varastin kaupasta.
Pelotti niin paljon kuin herveni haudasta. Kauheeta asia oli, mut se oli mun hullua elämää. Ensin herätään, mä kohta kouluun kävellään. Välillä sitä pysähtyy miettimään. Mitä kaikkea hullu sitä on tullut tehtykään. Kerran uhkasin, että Matin karkkipussin syö. Kerran vaan voi melkein kokonaisen yö. Kerran koulussa kokeessa luttasi melkein ja kiinnosta. Onneksi karkasin. Jos kerrot tälle, niin Teen sun eväsleivän. Vyöhuomasin ja maahan sen heitän, et pidä poliisista, koska Oo kova jätkä. kaveritkin polta, joten Muki on sun sätkä. Mulla on kuulla pyssy, eikä pelkäkätä sitä. Ajatko usko? Maista tätä. Gangstoja maailman pahimmasta päästä. Ei menty kotiin, vaikka äitini määräs. Mulle tuli haava, nyt susa maistuu vedeltä. Kohdalla tulee gangstoja haapa vedeltä. Gangstoja maailman pahimmasta päästä. Ei menty kotiin, vaikka äitini määräs. Mulle tuli haava, nyt susa maistuu vedeltä. Kohdalla tulee gangstoja haapa vedeltä. mitä? Kiitos. Onko meidän seurassa True Gangsta ja Haapaveeltä? Niin mä vaan ajattelinkin. Ottakaa hetki. Mun on pakko saada tää täydellisyys videolle. Olisiko se vlogiin paikka vai? Nyt, anteeksi, juon vettä. Anna mullekin, mäkin oon vettä. Hakka vettä ihmisten päälle. Ei! Te ootte kuvannut meitä aika ankarasti. Me kuvataan nyt teitä hetki. Eli... Okei. Tää on päällä. Me ollaan keikalla. Täällä on mieletön fiilis. Täällä on ihan järjettömästi porukkaa. Aivan mahtavaa. Alright. Mä haluan kuulla eniten desibelejä, mitä mä oon koskaan kuullut mun elämässäni. Rikkokaa äänivalli. Mä lasken 3. Okei. Te tiedätte meidän tavaramerkki näissä vlogeissa, että Loppuu hyvästi. loppuu hyvästi, kohtelijat hyvästi. Se on teidän aika sanoa se iso ääneen. Alright. Lasketaan 3. Sitten kaikki huutaa hyvästi. Okei. Ko. Mahtavaa. Alright, hei. Ketkä tietää sellaisen artistin kuin... yhtye. Kuin Elokuu. Joo. Kuka tietää sen nimisen biisin, kun soutaa huopaa? Tietääkö jotkut? Tietääkö jotkut? Tietääkö muuten jotkut? Ketä siihen yhtyeeseen kuuluu? Okei, kuka tietää? Nopsajalka! No, Tuli, se alkaa kuka? oikein hyvä. Sieltäkin tuli oikein vastaus. Okei. Tehtiin tästä pieni ajateltiin, että tehdään pieni coveri tästä biisistä. Tää on aika ainutlaatuista meiltä, mutta kokeillaan miten se menee. Kokeillaan, ei saa nauraa. Niin, se on meidän työ. Nyt ollaan muskarit kunnilla. Tietääkö joku mikä tämä on? Aivan oikein, se on A. That's right. Niin. Alright, okei. Te tiedätte varmasti tämän biisin. Saatte laulaa mukana, jos haluat. Kaikki laulaa mukana. Hengistytte. Anna mennä ihan rohkeasti. Mä voin johtaa itse, kun
sua. Souttaa, huoppa, edes takas muottaa. Ei kumpikaan voi toisiinsa. Erotaan ja sit ollaan taas. Sovitaan tai ei ollenkaan. Toinen toisiamme moittimastas. Sä taisit olla oikeassa. Mä olin mielestäni oikeemmas. Mä en edes muista mistä me riideltiin. Souttaa, huoppa, edetään taas nuottaa. Sano miksi mä tarvin sua. Souttaa, huoppa, edes takas nuottaa. Ei kumpikaan voi toisiinsa. Eihän mun riitaa sota eikä huopaa. Siksi sano suora se mitä et huomaa. Kuplit vaan juomaa juhlallisissa laseis. Parisuudeterapia häätanssisaleis. Ei voi tietää miehen millaista olla lainen. Mut pyri olen rakkauden ammattilainen. Kiitos juistelista viisaista sanoista. Mitä moni eti täällä vielä pari hanoista. Autta voi jäädä mut ei rakastunutta. Ei mikään muuttaa kun suhteet on suutta. Vieksiä kuulen takas huunaten satuta tappaa ja luo enää kun luulot tuleviin. Mitä ikinä ne onkaan, muun mielestä turha mennä ketä takas vonkaa. Mitä löytyy takaa, siellä löytyy syy, että nyt mörkö, vielä tulee tyytyy. Soudellaan, soudellaan, kahden kesken keskellä järveen. Soudellaan, soudellaan, liitat sivuana laineen lippuun liplataan. Nyt juhannussaatto souttaa, huoppa, vedetään taas nuottaa. Sano missä mä tarvin sua. Souttaa, huoppa, edes takas nuottaa. Ei kumpikaan voi toisiinsa. Lähi menee, jätti sulle tiski. YH mut sit hoitaa yksi lapsi. Luulit sä, mä hoitelen muitakin naisia. Sit perhebiojätteisiä ja parisuuden roski. Mitä vittu, miten tää nyt tähän meni? Rakas ei riittänyt, annoin kyllä kaikkeni. Annoin sulle sydämen, mä haluun sen nyt päkkiä äkkiä. Minä enää haluu tätä häkkiä. Ja millä tää nyt korjataan? Iloinen sotkunen ku tortilla. Järjen käyttö aika kortillaan. Soudellaan, soudellaan, soudellaan. Keskellä järveä. Soudellaan, soudellaan. Juhannusaaton. Soudellaan, soudellaan. Sä muistit mun kellokeen. Soudellaan, soudellaan. Sano anna käsi tänne kädisiin, että tänne ei se niin mun oo. Nyt saa huutaa. Huuto! Joo. Kiitos. Kiitos. Sorry people. Sorry people. Se oli illan viimeinen biisi. Moro. Haluatteko te lisää? Niin mitenkä se oli? Kuulikohan ne jätkät vielä? Haluatteko te lisää? Jos vielä kerran saa pyytää, JF Justimus Films!
Säkin haluat maistaa seksiä kiihku, planeettani veivaa välittää myös ulokettani heiva. Upeat kengät ja pornopitakki, kularto tuli mylly taka muu onkin näillä muuveilla saa kyllä naisia lyskiä, mun hienoin liike on läski tai sykki. Mä osaan kaikki seksikkäimmät lantioliikkeet. Otinenkin antais mulle täyden piste. Ongelmahan on se, ettei tällaisen näytä vaikka muuvi on näyttänyt monenlaista. On Kyströmi, Markka ja Kiimonen härkä, mut kuitenkaan ei yksikään ole märkä. Robotti. Väkkärä. Lutsi. Cowboy. Koira. Kissa. Mummo. Sepä. Minä olen täysin queen, minä olen täysinkin. Jos haluat, niin voin olla sun tanssiopetajasikin. Mulla on halussa paletti ja breikki, mut tanssi on kuuma ja vitellä kun David tsekkaa tää tyyli, jolla mä tanssin sen nimenomaan tavan helvalta. Jotakin hyvin emotionaalista. Seuraavaksi bailaan niille kun lähtee jo pitää meidän tanssiin. Nyt! Kaikki vaan mukaan! Kaikki tanssiin! Joutsen. Kala. Kohtaus. Puu. Kivi. Penis. Kiitos Haapavesi, tää oli aivan mahtavaa. Ja toivotaan, että joskus tulla vielä toistakin, vai Oikeesti hei. Mä en tiedä, onko mulla ikinä ollut näin hauska. Aivan uskomatonta. Kiitos Haapavesi, tää on... Tää oli oikeesti... Hei! Annetaan Holsenille vielä kunnon aplodit. Ja tässä on meidän tiimi oma seksipeto. Siinä meidän ulpin ydinkuningas kerta kaikki, antakaa iso käsi. Niin. Nyt me lähdetään ihan oikeesti. Annetaan muillekin tilaa. Kiitos Haapavesi, meillä oli parasta. Meillä oli parasta.